Murphy tässä terve. Tämä on uusi aurinkorannikolla kuvattu TV-ohjelma. Ei, se on Fuge unohtu siitä. Laita Fuge TV ilman ohjelmaa. Joo, Fuge TV, joo. Murphy tässä terve. Tämä on uusi aurinkorannikolla kuvattu Fuge TV. SJMK. Helpoin ja turvallisin tapa myydä kultaa ja koruja. Tutustu rehtiin toimintaamme kotisivuillamme sjmk.fi, korutrahaksi.fi. Moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan Fuge TV podcast-ohjelmaa tänään taas perjantaina, joka on ohjelman 3. jakso tänä vuonna. Tämä kaapelien katkonta, mitä kiinalaiset ja venäläiset harjoittavat ahkerasti Suomenlahdella, on aika syvältä niin sanotusti ihan sanan omassa merkityksessä. Mulla tuli mieleen sellainen asia, että kun nyt kerran boikotoidaan Venäjää kaikella tavalla, niin miksi me ei boikotoida Kiinaa samalla tavalla? Boikottiin vaan kaikki Euroopan maat yhdessä, niin kyllä se Kiinassakin jotenkin tuntuu. Vai onko meillä varaa siihen? Sieltähän kyllä tulee 90% kaikki käyttötavarat nykyään. Pärjätäänkö me ilman niitä jonkin aikaa? Me pienet ihmiset voitaisiin boikotoida esimerkiksi Fugessa ja muissa kaupungeissa kaikki kiinalaiset kaupat, ravintolat sekä tuotteet, sama Suomessa ja niin edelleen. Saisiko sillä tavalla jotain signaalia sinne päämajaan? En tiedä. Monet puolueettomat tutkijat väittävät nyt, että me olemme jo sodassa Venäjän kanssa ja ollut sitä jo pitkän aikaa sekä menossa kohti 3. maailmansotaa. Venäjähän on käynyt jo cybersotaa EU-maita kohtaan jo suurin piirtein vuoden verran. Sitä on saanut maistaa niin Suomi kuin Ruotsikin. Ruotsissa kaikki elintarvikekauppojen ketjujen infrastruktuuriin hyökättiin idästä niin, että kaikki ruokakaupat joutuivat olemaan kiinni päivien ajan. Heidän datasysteeminsä oli täysin poissa toiminnasta ja kassoja ei voitu aukausta. Sama toistui Nordea-pankkiin. Lentoliikennettä sekä muuta liikennettä häiritään jatkuvasti cyberhyökkäyksillä, mitkä täyttävät artikla 4. Pohjoismaiden johtajat eivät uskalla kutsua tätä vielä sodaksi ja ihan ymmärrettävästikin myöskin. Mutta se ei tarkoita sitä, että se ei niin olisi. Nyt sitä kutsutaan vielä sabotaasiksi, mikä nyt on sama asia eli sodan ensivaihe. No, toivottavasti Mr. Trumpetti pystyy lopettamaan Ukrainan ja Venäjän välisen sodan, niin ehkä tilanne Euroopassakin rauhoittuu. Suomen on saatu nyt taas uusi raivo, nimittäin leikkeleraivo. Media uutisoi vuodenvaihteessa leikkeleiden epäterveellisyydestä ja haitoista näkyvästi, niin kansa nousi niin sanotusti takajaloilleen. No, sehän on helvetin epäterveellistä, niin kuin kaikki muutkin prosessoidut elintarvikkeet, aina valkoisesta sokerista lähtien. Että sokerista saadaan aivan hieno ja vitivalkoista kahvipöytään, niin se pitää käydä helkkarin iljettävän mössön ja kemiallisen prosessin läpi. Sen takia on aina hyvä syödä ruskeaa niin sanottu raakasokeria, jota ei ole valkaistu. Näitä prosessoituja esimerkkejä on paljon ruokahyllyt täynnä. Vaikeampi on tänä päivänä löytää ruokakaupasta jotain ihan terveellistä, missä ei ole mitään haitallista. Jos se tuote ei ole käsitelty pilalle, niin sitten se tuodaan niin kaukaa, että siihen pitää pumpata kaikkia myrkkyjä, että se selvii sen pitkän matkan Suomeen kaupan hyllyyn. Yhden asian olen ainakin huomannut, jos vertaa esimerkiksi lihoja Suomen ja Espanjan välillä. Tällä Fugessa kanat ovat kanoja ja isoja, niin kuin joskus ennen Suomessakin, eikä pulunkokoisia tehdasbroilereita niin kuin Suomessa ja Ruotsissa. Sitten jos haluat maksaa 2 euroa enemmän kilolta, niin saat niin kutsuttua maissikanaa. Ne vasta isoja onkin, lähinnä kuin meidän kalkkunoita kotimaassa. Ollessani treenisalin saunassa Fugessa näin kuinka useampi ukkeli löi pään kattoon tullessaan istumaan ylälauteille. Mietin, että eikö kellään saunanrakentajilla ole käynyt mielessä tehdä saunahuoneesta korkeampaa niin, että ylälauteilla voisi olla seisomakorkeus. Lauteethan pitää olla korkealla niin, että jalat ovat kiukaan yläpinnan kanssa samalla tasolla ymmärrettävästi, että jalat eivät ole kylmät. Samalla ajattelin muitakin käytännön asioita. Tuli mieleen miesten polkupyörä. Kun miehillä on kerran niin sanottu kulkuset jalkojen välissä roikkumassa, niin miksi miesten pyörässä pitää olla juuri se tanko siinä? Jos vahinko sattuu, että putoat siihen jostain syystä, niin jodlaus siinä kuuluu ja sattuu niin helvetisti. Naisilla ei kulkusia ole ja heillä ei ole pyörässä myöskään siinä sitä tankoa. Erikoinen suunnittelu. Kukahan nämäkin on oikein suunnitellut alunperin?
Ja jos nyt kerran alkaa funtsailla näitä juttuja, niin laitetaan yksi vielä lisää. Miten toi alapään karvoitus oikein toimii? Monihan ajaa nykyään karvat pois sieltä ja sillä sipuli. Mutta ne, kenellä nyt on karvat jäljellä alakerrassa, niin miten ne ei kasva niin kuin oikein pitkiksi? Ne kasvaa vaan tietyn pitkäksi ja pysähtyy siihen. Mistä ne niin sanotusti karvasäkit tietää, koska se kasvaminen pitää lopettaa, että nyt ne on tarpeeksi pitkät? Shuf! No niin, nyt Murphy on taas ihan ihme ajatusradoilla. Nyt pikkupallo Ruotsia. Siellä on ollut alkuvuodesta 25 11 pommi-iskua 5 päivässä. Ja yli 30 pommi-iskua pelkästään tammikuussa. Nyt olisi Ruotsin viranomaisten syytä alkaa funtsailemaan uusia toimenpiteitä. Vanhat kikat ja lait, kun ei enää ole toiminut moniin vuosiin. Täällä Espanjassa laki on taas toisenlainen ja kova. Voit saada jopa 30 vuotta vankilaa pelkästään räjähdysaineiden hallussapidosta. Ja pommi-iskuissa voidaan soveltaa niin sanottua terroristilakeja, jotka ovat sitten aivan eri planeetalta kuin taviksille tehdyt lakipykälät. Ruotsissa saat ehdollista, jos sinulta löytyy sotilasaseita tai granaatteja, mitä juuri käytetään näissä iskuissa paljon. Hyvin erikoista ja läpsyä toimintaa Ruotsissa. Autovuokraamasi on Yeti Costa Fugessa aurinkorannikolla. Sitten Suomessa oli viime vuonna seksuaalisessa suuntautumisessa uusia piirteitä. Luin mediasta, että peppuseksi oli se uusin ja yleisin suuntaus, ja se on myös teettänyt paljon töitä Suomen terveydenhuollolle. Lääkärit kertovat, että he ovat joutuneet poistamaan ties mitä tarvikkeita sieltä pepusta, mitä sinne on tyvennetty. Omenoita, munakoisoja, tiskiharjoja, litran limsapulloja ynnä muuta. Jopa kruunukynttiläkin oli löytynyt jonkun hanurista. Ja taskulamppukin. Sille taskulampulle voisi olla muutakin käyttöä, ei se ainakaan siellä mitään valaise. Kaikkea pitää näköjään työntää sinne. Älkää nyt hyvät ihmiset työntäkö mitä vaan sinne tuhkaluukkuun, rauhoittukaa. Yhdellä vanhalla miehellä oli iso peruna perseessä. Lääkäri kysyi, että miten ihmeessä se sinne on joutunut. Niin vanha mies kertoi, että se oli ollut siinä lattialla ja hän oli liukastunut ja lentänyt istualtaan sen potun päälle. No nyt riittää taas Murphy, dirty old man. Takas Fuge. Täällä on aika tarkkaa yleensä, mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Ja laiminlyönnestä voi saada erityisen kovat sakot. Poliiseja ei saa kuvata ilman lupaa, ainakaan tilanteessa, missä he ovat töissä. Siitä voi saada jopa 30 000 euroa sakkoa. Palmuun kiipeilystä saa myös huimat sakot ja niin edelleen. Ja jos kun on kyse turvallisuudesta, niin sen voi ymmärtääkin jollain tavalla. Sitten tulee mieleen asioita, mitkä taas on vaikea ymmärtää ja mitkä ovat espanjalaisten mielestä taas ihan normaalia. Autot voi pysäköidä suoraan suojatien eteen kiinni niin, että kun lapsi tai lyhyt ihminen kävelee siitä auton takaa suojatielle, niin tuleva auto ei takuulla sitä kerkeä huomaamaan ennen kuin on jo ajanut yli hänestä. Sitten kaupungin roskakorien kannessa on tupakalle tumppaamispaikka, sellainen levy. Olen nähnyt aivan täysiä roskakoreja kesällä, mihin ihmiset tumppaavat tupakan siihen kanteen. Se on normaalia Fugessa, mutta ei kyllä paloturvallisuuden puolesta puhuja. Pari roskista on roihunut aika reippaasti. Sitten Espanjassa Vigo-nimisessä kaupungissa pohjoisessa on nyt otettu käyttöön uusi laki, joka koskee lähinnä turisteja. Rantavedessä uivat eivät saa enää pissata meriveteen. Siitä seuraa jopa 800 € sakko. Kuulitte aivan oikein. Tämä kyseenalainen pieni rannikkokaupunki sijaitsee Pohjois-Espanjassa Portugalin yläpuolella, Atlantin rannalla. Siis Atlantin rannalla. Meressä, missä koko laivaliikenne menee edestakaisin maailman ääriin vuorokauden ympäri. Ja Atlantti on suuruusluokkaa iso. Missä tässä kohtaa on jotain logiikkaa? En jaksa edes vaivautua setvimään tätä sen enempää, koska teistä jokainen ymmärtää jo tässä kohtaa, kuinka absurdi laki tämä on. Ja miten sitä edes valvottaisiin. Ehkä virtsanetsi ja sukeltajapoliisit valvoisivat sitä veden alla. No huh. Sitten Ruotsissa yksi mies unohti vaimonsa huoltoasemalle tankatessaan siellä. Ja hän ajoi 6 tuntia sen jälkeen, ennen kuin pysähtyi ja huomasi, että vaimo puuttui. Nauttikohan hän jokaisesta hiilijaisesta minuutista? Mitenköhän se ilta sitten kotona oikein meni jälleen tapaamisen jälkeen? Veikkaan, että siellä ei odottanut maistuva illallinen kynttilöinöin odottamassa.
Sitten takas Pohjois-Espanjaan. Yksi suuri kaupunki teki siellä uuden junatilauksen arvoltaan 260 miljoonaa euroa. Mutta sitten jälkeenpäin huomattiinkin, että junat ovatkin liian suuria kulkemaan tunneleista läpi. Ranteille meni ja monet päät pyörivät johonkin suuntaan. Kuinka vaikeita se olisi ollut tarkistaa ne reitit ja haasteet ja tunnelit ennen tilauksia näinkin isossa projektissa? No, nyt espanjalaiset saavat odottaa seuraavia junavaunuja seuraavat 3 vuotta ennen kuin saadaan taas koko projekti kasaan. Hiukan asiaa huikasta. Tietyn tasoisille alkoholistille on nykyään uusi nimike alkoholin juomiselle. Sen nimi on kohtuullistaminen. Eli juodaan toisin sanoen kohtuullisesti. Tyypille tehdään uusi viikkokalenteri ja siinä on myöskin appi nimeltä Drink Control. Siihen merkitään joka juoma päivässä ja seurataan sitä, ettei alkoholin käyttäminen karkaa määrässä. Se ei ole yhtään hullumpi idea, tosin sen voi toteuttaa ilman sitä appiakin. Itsekin täällä Kostelesolilla asumana joutuu kyllä välillä laskemaan juomiset, ettei ihan karkaa se huikan kanssa länträäminen. Se kun voi tapahtua aika helpostikin, jos on mukavaa ja porukkaa paikalla ja hauskaa riittää. Sitten on myös amerikkalaisten lanseeraama termi High Functional Alcoholic, joka on täysin toimintakykyinen alkoholisti. Tyyppi, joka käyttää alkoholia joka päivä jonkin verran, mutta hoitaa työnsä, hommansa täydellä rutiinilla. Sellaisia tunnen itsekin aika monta. Näistä aiheista on tulossa myös uusi kirja, jonka nimi on Ulos baarikaapista. Sen tekijä ja henkilö tämän uuden kirjan takana on nimeltään Leena Valmu, joka on itsekin alkoholisti. Kannattaa lukea. Tässä kaikki tällä kertaa. Nähdään taas ensi perjantaina. Silloin meillä onkin monelle tuttu tyyppi täällä haastateltavana. Siis perjantaina 21. helmikuuta kello 17.00. Check it out. Kaboom! Tervetuloa ravintola Naveen, joka sijaitsee Bussikadulla Los Bolitsen sydämessä. Ravintola tarjoaa monipuolisia suomalaisia sekä kansainvälisiä aterioita sekä iltaisin live-musiikkia.